Tervepä terve, ja nyt maistetaan mitä eroa on kotimaista, maidoton, sopii vegaaniseen ruokaan. Siis periaatteessa tää on suklaa, onko tää suklaa? No siis kaurajuoma, kotimaista merkkiseltä. Ja tässä on sitten Oatlyn kaurajuomaa. Tää oli suklaaversio, kun mä luulin, että tääkin on suklaa. Mutta sen näkee maistamalla. Tässä ei ainakaan lue, että tää olisi suklaata missään vaiheessa. Mutta lähdetään availemaan. Ensin testataan tätä kaikkien suosimaa Oatlyä. No, saatiinpas me tuo perkele auki. Ja tuoksuhan on tällainen kaakaomainen. Tämä on loistava juoma. Sopii, jos haluaa vähän herkutella, laitat kahvia tätä ja sitten heität vähän kermavahtoa päälle. Täydellinen juhlapäivän kahvi. Ja sitten se on testoilla tää halppis-versio. Tää oli euro 79 ja tää oli jotain 3 euroa. Että testataan, onko erossa. Hintaerossa yhtä suurta eroa kuin makuerossa. Okei, taas varmaan ravistaa aika myös. Tehdään se ensin. No niin, nyt on ravistettu. Me maistetaan. Joo, tää on ihan perus. Todella jännä maku. Siis omasta mielestä hyvää, mutta tässä on jotenkin mämmimäinen vivahde, siis semmoinen maltainen vivahde. Et mä antaisin tälle 2,5/5, 2/5 sanotaan. Jos tykkää mämmin mausta, maltaan mausta, silloin 2,5. Ja tämä on 4,5/5. Tämän kanssa 5/5. Eli 5.